oikee täys pitkä. Vasen täys 30. Ja huomio nyppy 10, oikee eri plus pitkä. Nyppy 30. Vasen täys yli 2 nypyn 100. Oikee täys, vasen täys 150. Ja huomio nyppy, heti oikee eri miinus aukee 100. Oikee täys 70, vasen täys yli nypyn pirun pitkä 70. Ja vasen täys 50 ja oikee täys yli nypyn nyppy 10 ja vasen täys miinus pitkä 100. Oikee täys pirun pitkä nyppy 300 suoraksi. Ja nyppy vasen laita 250. Ja huomio vasen eri pitkä 100. Vasen eri pitkä 100. Ja nyppy 10 oikee täys miinus. Vasen täys pitkä jatkuu. Vasen eri plus yli nypyn 70. Tää on vasen täys. Ja huomio vasen eri miinus jatkuu oikee eri plus pitkä nyppy 150. Ja nyppy vasen laita 30, oikee täys 150. Ja vasen eri plus, oikee täys 100. Hae oikee täys yli nypyn 70 ja vasen täys 70. Oikee täys pitkä 50. Vasen täys yli nypyn jatkuu oikee täys 50. Ja vasen täys 70. Oikee täys miinus yli nypyn 50. Ja huomio vasen eri alas 100. Ja nyppy oikee laita 70, oikee täys, vasen täys yli nypyn 100. Ja nyppy heti oikee eri plus 30, vasen nopea 100. Ja nyppy heti vasen eri plus pitkä 500. Ja suoran päästä nyppy 20, vasen täys miinus yli nypyn 150. Ja nyppy 10, vasen eri plus 50. Ja oikee nopea 150. Ja nyppy heti vasen eri plus pitkä 70. Ja oikee eri pitkä 50. Ja huomio, nyppy heti vasen. Aha, oikee eri pitkä tulee tästä. 50 ja huomio, nyppy heti vasen eri 150. Heti vasen eri 150. Ja nyppy hyppää 100. Ja vasen täys 50. Ja nyppy keskeltä 150. Ja nyppy 70, vasen täys 100. Ja oikee eri pitkä 50. Ja huomio vasen eri pirun pitkä 300. Vasen eri pirun pitkä 300. Ja huomio oikee hidas pitkä. Nyppy 70. Huomio oikee hidas pitkä. Nyppy 70. Ja vasen eri miinus pitkä. Nyppy 70.
Ja oikein täysmiinus yli nypyn 70 ja nyppy 150. Ja nyppy 30, vasen eri plus aukee 300. Ja vasen eri plus, huomio, nyppy 10 oikein nopea 300. No ei mitään hätää, siitä vaan rauhasta. Ja nyppy 20. Tulee tuolta nyppy 20. Ja huomioon, nyppy hyppää 30 ja oikein eri miinus, nyppy 50. Ja nyppy 10, vasen eri miinus 150. Oikein täys miinus 150. Ja vasen täys 100. Ja huomio vasen eri miinus 30. Nyppy 150. Nyppy 150. Ja oikein täys yli nypy 150. Ja huomio oikein eri miinus 30. Ja lyhyt vasen eri miinus 150. Ja vasen eri 70. Ja huomio oikein nopea 150. Ja vasen täys 70. Oikein täys miinus yli nypyn 70. Ja huomio vasen eri miinus 70. Ja huomio, nyppy heti vasen hidas 100. Vasen eri plus 70. Oikein täys yli nypyn 70. Vasen täys miinus 30. Ja huomio, nyppy hyppää heti vasen täys 200. Nyppy 10. Oikein eri miinus 70. Ja nyppy hyppää 30, oikein eri plus yli nypyn. Ja vasen täys miinus. Vasen täys miinus, oikein täys miinus 100. Ja vasen eri pitkä 50. Vasen eri pitkä 50. Ja vasen täys 50, huomio. Nyppy heti oikein eri plus 50. Ja vasen eri plus. Siinä on teille yleensä rattomista. Oisin tehnyt ihan sama. Vittu mun mielestä tuli kyllä nätisti nyt. Tuli, kato mikä on edessä. Rupes renkaat loppuun. Mä huomasin, joo se vähän luisti. Puhuit puskemaan. Joo. Vittu tuli hyvin. Jumalauta. Kato se on mennyt Peetun ohi. Peetu on käynyt pihalla. Vitu huono meidän kannalta. Oh. Tässä on toisinpäin. Vittu tuli hyvin. Mä tykkäsin. Mä sanoin, että on meidän pätkä. Toisaalta tietysti me mentiin noitten ohi nyt todennäköisesti. Niin. Koska ne on vasta täällä. Niin. Ne on ollut monta minuuttia, koska noihin oli. Niin on. Juu. Näitä sit mitään. Ei kun 3 kilsaa jäljellä. Joo. Se vedetään sitten ihan täysin.